kyllähän mä niin kuin hävisin joka erän, niin eikä siitä voi olla kovin ylpeä, mutta kyllä mä siitä on, että mä taistelin tosi hienosti. Ja mä oon ehkä enemmän ylpeä siitä rauhasta, mitä mä sain noin kovan paikan edessä, kun kaikki oli toisin. Kun valmistauduttiin, että oli uusi valmentaja, uusi paikka, takahuones, kaikki oli toisin. Yritin muistuttaa itselleni, niin kuin mä monesti teen, että ensinnäkin, että niin kuin ole hetkessä ja elä hetkessä ja nauti tästä. Tätä varten mä tätä teen ja tänne tuskin pääsen enää. Hyvä muisto on niin kuin kamppailusta ja nimenomaan niin kuin kamppailu semmoisenaan, että pääveressä lyödään ristiin. Ja kovinta mahdollista nyrkkeilyä, mitä mä voin käydä kovimmassa mahdollisessa paikassa tai hienommassa mahdollisessa paikassa, niin upea juttu. Tappio härmätä kyllä yhtään, että silloin kun kuulin, että tämmöinen ottelu on mahdollista tehdä, niin kyllä mä nyt itse osasin veikata, että tulee se tappio sinne sarakkeeseen ja se tuntui jotenkin tosi vapauttavalta. Urheilu on voittamista ja häviämistä ja se on niin kuin ok. Kyllä aina kun on lapsia kotona, niin miettii terveydellisiä asioita myös, että haluaa pitää pään kunnossa. Ja tietysti se, että molemmat nyrkkeilijät selvittiin terveenä, niin on aina helpotus. Ei se tuntunut siltä, että tämä olisi ollut uran kohokohta. Mulle ehkä kohokohta on ollut semmoinen, kun mä oon palannut kehään loukkaantumisen jälkeen tai sairastelun jälkeen. Vaikka miten hurja tämä oli, niin tämä oli kuitenkin yksi ottelu muiden joukossa.